ei muuta kuin kaikki nyt panna vääntä ja taputusta peliin, niin se auttaa tuota Tinoa heittämään se 80. Nyt on lentoa. Ai, se on siinä. Melkein 80, sanotaan, että 79 ja 48 tästä tarkkaan katsottuna, mutta kohta me saamme mittamiehiltä tarkkaa tulosta. Aloitamme palkinto. Palkinnot jakaa Elli-Tarja Hallikainen puheenjohtajana. Hän toimii puheenjohtajana Länsi-Pohjan yleisurheilu ry:ssä. Ostaulu, se 80 saatiin, mitä täältä on.